Tervepä taas! Olin tässä kattelemassa näitä jaloja peuroja täällä metsän keskellä. Kato, kun se kattelee. Hienosti siellä. Onpa neulahurheita. Näin. Ei, mut hei, sivilisaation V jatkuu. Meillä oli täällä tämmönen tilanne, että me löydettiin Melbourne ja luonnonuskuri heitettiin. Mutta sitten varmaan taas jatkakaamme. Aha. Melbourne rökittää näitä handbagsia. Miten se on? Niinku käsi. Tämmönen. So teach us to number our days, mikä on so that we may käsi kirves, niin kalenteri keksittiin, hyvä, voidaan sitten pistää sinne muistio, että minä päivänä Washingtonin synttärit, että muistaa juhlia, ja sitten kakullakin varmaan voisi vähän, se olisi kivaa kaikkien mielestä. Aha, koetaan tuhota tämä. Jotenpä se tälleen muuten. Hyökätään nyt aluksi tälleen. Sitten mennään hiilautumaan. Ja sitten hyökätään taas, koska mun mielestä noin barbarit ei niinku hiilaudu. Ainakaan tässä vaiheessa vielä peliä. Ne ei osaa synnyttää sanoen niin lisää lapsia niin nopeasti. Kun me osataan. Hei, sitten pitäis taaks se kettu kattaneen. What does the fox say? Sit se olis fur... No niin, otetaan toi kirjasto. Kirjasto haistui se hieno. Joo, seuraava kierros varmaan. No, ne on painaa. Siellä kalistelivat jonnekin. Oho! Barbaarien jousimies. Ai, siellä on sellainen. Men... Chicagossa on nyt kaksi asukasta. Hyvä! Jee! Mun on pakko mennä hiilautua tähän. Mä en muuten... Ai niin, mut noi jousimiehet varmaan ampuu meitä. Jos ne juoksis vaikka... Ei ne. Gold per turn from Askia. Askia ei enää lähetä meille. Kultaa joka kierros. No, harmi. Hei, poliisi voidaan... Joo niin, nyt otetaan tämä. Ilmanen setleri ja puolet nopeammin setlereitä tuolla pääkaupungissa tulee. Joo, täällä. Kollektive rule. Ja siellä on republikaaninen puoluekin varmaan sitten, jos se on republika. Se on siellä, niin pistetään tää nyt menee sinne sitten. Tulee se Raviton. Pistetään New York vasta myöhemmin. Pistetään tonne, tonnehän me suunniteltiin sitä. Tänne olisi jos se jonnekin hyvä. Joo. No, tämähän on kivaa. Ei enää olla Hongkongin kanssa kaverit. Au. No, jousimet on kovii. Nyt se pitäisi viedä... No. Tää viedään tota noin niin vähän turvempaan. Viedän tonne, niin. Se menee alerttiin. Onks toi pidentynyt toi aika? Muistatteko te? Eli tosta tulee produktio, niin toi saattaa sitten... Vatikaani kaupunki tahtoo, että me tuhottais Melbourne. No ei me tässä vaiheessa varmaan ehkä ihan vielä kuitenkaan noita kaupunkia viittis ruveta valtailemaan, kun se on jotenkin takkusta tässä vaiheessa peliä vielä mun mielestä. Askia ja joku toinenkin meni klassikaleralle jo. Niillä on tosi kova kiire. Tosiaan tässä on myös semmonenkin sääntö, että kaupunki ei voi olla viiden ruudun. Oliko se viiden ruudun sisällä toisesta kaupungista? Että pitää olla vähintään viiden ruudun päästä toisesta. Siihen kohtaisi tulee. Niin rantakaupunki, niin saadaan sitten veneet rakennettua siellä. Tai laivoja. Mehän tulee nopeasti nää ja nyt se on enää vaan muutama kierros. Pystytkö me saada kohta... Otetaan construction.
sillä päästään klassikaal eralle. Sit saa Lumbermille. Ei, mut se ei riitä kyllä. Tää nyt nää kaikki sailing, kun meillä on se rantakaupunkikin siellä. Niin, no ei se, että Washington voi kyllä vieläkään sinne. Pistetään tän nimeksi ihan back Washingtonia, että tota koko ajan sitten vaihtaa tota. Koska se arpo aina ton kaupungin nimen niinku ottaa seuraavana. Se on joku semmonen lista, että missä järjestyksessä tulee. Niin, koska toi on nyt, koska, hei se on Washington. Se on pitää olla Washington DC. Joo, Washington. No. Aa joo, se ei pysty tota, tälle pitäisi valita joku. Pistetään tähän vaikka. Pistetään vaikka Los Angeles. Ja nyt pystytään vaihtamaan tämän nimi Washingtoniksi. Ja nyt sitten seuraava kaupunki arpoutuu sitten sen mukaan. Mä en jaksa tuota koko ajan vaihtaa. Miten on aika nopeasti tulee? Niinku tämmöiseksi uudeksi kaupungiksi. Mä pistän yöverkkeliin. Puhelin viestintä. Your people are no longer happy. Meillä on unhappy kaupunki. Pistetään tonne tekemään toi kuparikaivos, niin tota noin niin. Sit tulee neljä onnellisuuspistettä. No, miten se tulee viesti? Sitten jatkuu. Se on, ne menee sinne ja no jatketaan sitten tätä. No ei hiilautu tuolla, voidaan kohta hyökätä uudestaan ton kimppuun. Hyvä juttu. Ja se juoksee sinne. Ai vuosi 1400 jo. Niinku before, joo ennen ajanlasku alkaa. Me ihan kohta keksitään tota niin merenkulku. Tota niin siellä on sitten aika paljon kaikenlaista. Voisi rakentaa joku, pistetään tämmönen trireemi tulemaan, niin siinä voidaan kiertää tää manner sitten ihan kokonaan. Tosiaan täällä on myös, täällä tuossa on Ocean, sitten se on Coast. Ja toi eri laivat tässä alussa vielä, toi trireemi pystyy liikkumaan tässä Coastin alueella. Se ei pysty mennä syvälle merelle. Ne varmaan niinku, että se ne ei uskalla mennä. Mutta tota niin, sitten myöhemmin ensimmäinen laiva, joka pystyy menemään, niin on karavelli, joka pystyy menemään tuonne syvälle merelle. Onko se nyt jungleja mukaan? No nyt meidän pitää pistää sitten tuonne. Tänne se tulee ihan sieltäkin nelihäppinen siihen. Me ei pystytä tota vielä tota kaivosta tekemään, kun siinä on tänään niin jungleti, toi viidekkoa tuossa kuulemma, niin tota niin me tarvitaan yksi teknologia, että pystytään tekemään se. No nythän me ollaan taas voimassa. Joo, huomaa, että se ei ole yhtään tota niin noussut toi heltti. Ja kun me tuhotaan tämä, niin me saadaan tohon, no niin se ei tuli. Niin Melbourne saada sitten ystävyyspisteitä. Ai. Nyt sanon, että Chicago tahtoo kultaa. Ne pistää We Love the King Day sinne, jos ne semmoset juhlapäivät, jos saa kultaa. Mistä meillä olisi kultaa? Täällä on pelkkää hopeita täällä mantelilla. Täällä ei kultaa ole. Kellä ei ole kultaa? No ei voida sitten. No niin, sitten voidaan valita. Mehän on kuitenkin klassikalle. Eiku ei tultukaan vielä. Me ollaan ihan kohta muuten. Tossa pystyis allows units to embark and cross water tiles. Siis normaalit unit pystyy menemään tonne merelle.
pistetään nyt toi bronzeworkin lisäällä sitten sitä happinessia vähän. Melbourne under attack. Oi, kepeillä, haarukkaalilla kepeillä nyt. Kuvat, noniin, nyt hyvä, pyramidit tuli, saatiin ne kaksi ilmasta pörkkeliä. Pistetään heal instantly, saatiin melkein täydet voimat, ja nyt voitetaan tämä, katsokaa, kuvat, jotka hakkaalilla tikuillaan. Ei vielä ihan, seuraava kerroksesta. Toinen jätetään tähän tekemään jotain. Tonne. Eiku tonnehan tulossa se vörkkeli. Toinen vois mennä tonne Chicagoon sitten. Nyt saadaan valita sitten mitä tehdään. Tämmönen iso kirjasto. Great Library. Ilmainen teknologia. Sitten tulee kaks kirjoitus. Se on tosiaan se Brave New Worldissa on semmoinen, että tulee semmoisia maalareita ja kirjoittajia ja muusikkoja, jotka pystyy tekemään kaikenlaisia töitä, niin kuin esimerkiksi vaikka, jos on Leonardo da Vinci, niin sitten Mona Lisan ja niin edelleen. Niin tonne pystyisi pistää sitten kaksi kirjoitusteosta. Pistetään se vasta Watermillin jälkeen, koska sitten tulee produktioni lisää. Se voisi tapahtua ehkä lopulta. Sieltä tulee muuten onnellisuuspisteitä. Mä en päätä sinne tekes. Joo, nyt me voitetaan tämä... Kattokas. Oi! Hakka! Oi! Kaatu sinne nuotioon. Siellä olisi... ei me täältä asti kyllä tonne ruveta vaan workeriin. Tää on return the unit. Nyt ne on tosi onnellisia, kun ne sai työntekijänsä takaisin. Nyt ne on niitä alluja. Hyvä. Liittolaisia. Nyt meillä on 4 happinessia ja kaikki kääntyi parhain päin. Hyvä. Sitten tulee semmonen, niin pistetään hiilautumaan siihen. Ne rupesi heti tekemään töitä, kun pääsivät kidnapat. Heti kun pääsivät kotiin, on kyllä hyviä työntekijöitä, siis niinku aika uskollisia maalleensa, kun olivat olleet kidnappattu monta sataa vuotta ja sitten niin pääsevät takaisin ja heti ruvetaan tekemään töitä. Aika kova. Aha, meillä on miinus me menetetään joka kierros rahaa vähän. Pitäis saada jostain rahaa vähän lisää. Tosta tulee sitten. Mitä? Chicagossa on nyt 3 asukasta. Oho. Washingtonissa on 5. Noniin. Tämähän menee. Tarpeeksi menee hyvin. Kohta ollaan enää, 1000 vuotta tohon Jeesuksen syntymisiin. Point sticks. Kansat niin terävimpien tikkujen kanssa niin sotavoiman kertoo. Meillä on 96 sotavoimaa. Saksalla on 296 sotavoimaa. Oho, niillä on yli 2 kertaa tehokkaampi kuin meillä. Aha, Los Angeles heittävät nuolilla galleyta. Se voi olla alertissa siellä. No niin, nyt Washingtoni. No ei se auttanut kyllä mitään. Sillä on pidempi aika. Pitäisikö pistää karavaan, niin voitaisiin tehdä kauppaa jonkun kanssa. Saataisiin vähän lisää rahaa siitä. Vai library. Kirjasto. Pistetään nyt toi kirjasto. Ja sitten otetaan trapping, niin päästään klassikalle eralle. Hyvä. Sitten meillä on kaikki antiikin ajattelut. Songhain Warrior se vähän juoksentelee innoissa. Los Angelesissa on 2 asukasta. Voisi ton Vatikaanikaupungin jossain vaiheessa vallata. Se olisi ihan
kiva. Meillä ei ole muuten yhtään rautaa vielä. Tuolla olisi kaksi rautaa. Tuolla olisi kaksi. Tosin toi siis, näitä on niinku... nää on niinku tämmösiä luksuriresursseja. Resursseja. Mitä niinku... Näistä tulee vaan niinku kaupungeille hyviä. Mut sit on tämmösiä strategikin resursseja. Kuten rauta. Niin sitten kun sulla on vaikka kaksi ja johonkin vaikka semmoisen miekkasotilaaseen, siihen tarvitsee yhden raudan, että sä pystyt tekemään ne miekat, niin sitten sulta kuluu yksi rauta ja sitten se toimii kaikkien uraanien ja semmoista kanssa samalla tavalla. Joo, enkin voi mennä kaksikin, niin kuin vaikka ydinohjukseen menee kaksi uraania ja niin edelleen. Mutta ymmärsitte varmaan Jyn. Milloinko mä pystyn tehdä toi... Aha, sitten kun meillä on 200 uskontopistettä, niin sit saadaan... Voidaan rakentaa toi... Profeetta ja keksi uskonto. Tai ei nyt rakentaa profeetta, mutta siis niinku... Voidaan... Voi syntyä profeetta. Ja pistetään kirkko sinne, niin... Saadaan nopeammin. Melbourne, hevosia Melbournesta. Me saatiin Melbournelta hevosia. Trapping tuli valmiiksi. Kettu kattelee se kivasti. Ja... jos me löydettäis tommonen Natural Wonder, tommonen... Joku samanlainen kuin toi Mount Kilimanjaro, niin kun... Joku löydettäis, niin me saatais sen kanssa sitten lisää influenssoiksi. Joo, no meillä nyt on niin aika paljon, niin me ei välttämättä tarvita sitä hirveästi, mutta voidaan me kokeilla aina. Tukholma. Me mennään virallinen Tukholmaan tota vanhaa. Ja sit voidaan mennä myös tonne... Sinne jännälle areenalle, mikä se pallohalli siellä on. Construction. Matematiikat. Katapultti. Courthouse. Hanging Gardens. Otetaan se. Riippuvat puutarhat Amerikassa. Se olisi aika hieno. Joo. Katsotaan. Sinne pasture. Amerikkainen skoutti. Siellä on ne Barbarian Archer. Siinä pistää maini muuten. Miten mä en tohon ole? Aiko niinku en ole pystytty pistää siihen aikaisemmin. No pistää nyt se Great Library, niin saadaan sitten. Se on hieno, hieno. Kattokas minne ne pisti ton pyramidin. Tuonne kaivosta vielä se tulee tallotkin. Ei nyt oo kovin hienossa paikassa pyramidi. Mut sitä taisi olla melkein... Se oli varmaan maailman ensimmäinen tommonen... Katsotaan täältä... Demografiikoista. Eiku diplomacy overview. Global politics. Joo, ei kellään ole vielä mitään. Kellään muulla ei ole vielä mitään noita wondereita. Tai ainakaan näitä, ketkä me tunnetaan siis. Tästä, no... Aivan vaan se on estetiikka totta. Kulttuuri saisi siitä paljon. Otetaan... Olisiko toi Citizen? Vai... Jos saa otettua nää kaikki jostain, niin sit saa jotain ekstra bonuksen. Oho! Mä otan varmaan noi kaikki, otetaan sen jälkeen estetiikat vasta. Se on tämmöstä kulttuurillista vähän. Kulttuurillisia hommia. Me saatiin ilmanen workeri. No minnekäs me se pistetään. Vois... Pistetään se nyt sit, vaikka tänne makailmaan hetkeksi aikaa. No niin... Haluaisin ton uuden asuttajan, voitais pistää jotenkin tänne. Hei, siitä tuli 6 ironia. Nyt pistetään New York muuten seuraavaksi tohon.
Joo, ton jälkeen sitten rakennetaan semmonen. Sä nukut siinä. Haijaa! Ai, ai, ai! Onko? Ai, yks vaan kuoli. Kofi-tyyppi, kun ei satu yhtään, kun annetaan ammutaan tommosilla jousipyssyillä suoraan mahaan, niin... Ei yhtään varmaan satu. Au. Ai, mit kuolee hirveästi miehiä. Vatikaanissa ei enää niin iso influence. Me varmaan voitais vielä kun mä menen pakoon. Los Angeles pystyy hyökkäämään laivaan. Oi. Sekin voi vielä olla. Se ei pysty tehdä tuolla merijoukolla oikein mitään, kun nyt tikkumiehet. No. Tuosta juosta tuosta nopeasti, ettei niiden rajat laajene. Että kerätään sitten, ei tarvitse kiertää tätä koko Ruotsia. Joka on kyllä tosiaan aika pieni vielä, mutta meilläpä se on isompi valti. Katsotaan. Meillä on eniten pisteitä näistä tällä materiaalista. Bismarck. Saksassa rakennettiin Stonehenge. Sinne. Nummille. Katselkaa. Hieno. Elosen siis pystyä. Tää on vähän itsemurhan retkellä noin. Barbaarit tuolla. Otetaan 2 hevosta siitä kivasti. Tää juoksee. Keletti ihan. Tukalossa 7, se on aika iso kaupunki jo. Hyvä poika. Ai vitsi, meillä on meidän rahat. Meillä on miinuksella rahat kohta. Ruotsi on vielä vähän pilvessä, mutta... Ei olekaan muu hirveästi. No kattokas, meillä on eniten kaupunki tällä mantereella. Ei kun Saksassa on enemmän yhtä. Hyvä. Mennään poistamaan noin pilvet tosta. Ja Saksa teki uskonnon kristinuskon teki. Aha. No Jeesus syntyi sitten varmaan 700 vuotta etuajassa. Voi olla aika pieni ku... Eikö se raskaus aika 9 kuukautta, niin jos syntyy 700 vuotta etuajassa, niin voi olla vähän hassua. On kyllä kuullut, että siis niinku jotkut syntyy niinku muutaman viikon etuajassa, mutta että niinku 700 vuotta etuajassa syntyy. Ehkä vähän outoa, siis ainakin mun mielestä. Mutta eipä sieltä sitten mitään. Pitäisikö valuutta keksiä? Se tuli... Otetaan markki, joku tommonen... Joo, keksitään valuutta, niin voidaan ostaa sitten kaikenlaisia. Vaikka tota näin, niin... Mitä voisi ostella? Voisi ostella ainakin... No vaikka siviilisät joo ne pelin. Mutta ei tohon aikaan varmaan vielä välttämättä ollut tietokoneita kyllä keksitty. Ah, Sigtuna! Pieni kaupunki siellä joen varressa, aika hieno. Mä tykkään. On niillä cross composite bowman. Ne antaisi 5 kultaa per kierros. Ja me saatais niinku... Meidän lähetys niitten kaupunki menettäis kuparionille. Kyllä kelpaa. Yes. Hyvä. That will do. Pistä siihen farmiin. Ja hiilaudutaan siellä Ruotsin koko toisessa lämmössä. Nyt saatiin vörkkeri täältä. Hyvä, hyvä. Mm.
Ja sinne kirkko. Tai en mä tiedä mikä the shrine on. Pitäisikö tän päivittää kohta? Kyllä. Ei pystytä vielä päivittämään sitä. Mitä me tarvitaan siellä, että pystytään päivittämään? Me tarvitaan construction. Eli siis Ruotsilla on construction keksitty. Me ei ole keksitty vielä. Joku niitä orderissa tämä. Hei, tehdäänpäs tie. Joo. Vedetään tie Chicagosta Washingtoniin. Tie. Joo, tie on. Tie. Joku rakensi Great Libraryn. Jossain... Joku meni keskiajalle jo. No, 5 kierrosta. Asukkaita vaan tulee lisää. Sitä monumentti. Ei sitten varmaan muuta on mahdollista. Settleri. Sitten taas ilmainen settleri. Mitä? Min vän. Joo joo. Det är min övertygelse. Me saatais ilmainen settleri. Eikö meillä ole mitään sotilaita missään? Tuolta asti pitäisi lähettää settleri. Minne se lähti? Chicago. Lähetäänsä tämä tonne. Se perään. Tännekin monumentti. Se on kulttuuria. Kulttuuria. Noin. Se olisi kiva, jos saatais toi ilmanen settleri sieltä. Niin ei tahti sitten turhaan kuluttaa aikaa sinne. Ei, siinähän se on. Ei, ne on menossa sinne. Eiku, miten... Eihän barbarit nyt voi settleröidä. No... Me ainakin vallataan se kyllä sitten, jos ne niin aikoo tehdä. Ei... Songa ei ottaa sen ennen meitä. Voi vitsi, Songa ei... Voispa ne lähteä pois. Mä haluaisin... Täällä pystyy varmaan kaappaamaan sen. Ne kuoli. Se settleri kuoli. Aika tyhmää. Mitäs mä nyt sekoilen tästä taas? No nää on täällä täysissä voimassa. Voivat jatkaa sitä... Adventureaan. No, ihan ottakaa ihan rauhassa se sitten. Vaihdetaan. No. Ei mitäs voidaan nyt vaihtaa vielä mitään. Niin nyt vaihdetaan toi... Tota, settleriksi sitten toi produktio. Mistään se takaisin. Ihan tyhmää. Toi voi olla ehkä vähän vaarassa tossa barbaarien mielessä. Tämähän on ihan... Tää on oikein mukava. Nyt on enää 500 vuotta. Ajanlaskun alkuun. Barbaarien brute. Kato, niillä on tommoset sarvet päässä. Ja älkää, please. No, ne poltti sen hevostilan. Aika kivaa. Mä tykkään tommosesta toiminnasta. Näissä vaan kotiin, ei täällä ole mitään nähty. Farmi. No, näissä siihen. Noin suusproduktioina. Kirjasto. Sanan tiedettä. Et joku rakensi terrakottaa. Siellä on joku... Tommonen valtio, joka tykkää näköjään noista... ihmeiden rakentamisesta. Tää voi olla eri valtiotkin sitten. En mä sitä tiedä. Ja se kuolsi.
Joo, sinä menet sinne ja sä menet korjaamaan sitä. Sen jälkeen saa valmiiksi työnsä, niin me mennään tuonne sitä kuten farmi. Hmm. Joo, mut hei, tää voisi olla varmaan taas. Tässä on tullut puolen tunnin video taas. Vähän vajaa varmaan. Niin, ensi viikkoon näissä tunnelmissa, tällaisissa tunnelmissa, että keksittiin valuutta. Moi moi!